posto. Toivottavasti nyt näkyy tällä mun surkea säätö. No, kun mä oon tästä tämmösen lyhyen pätkän tätä videota. Parhaaseen kohtaan mun mielestä. Ei pakko vähän lepputtaa kättä, kun... Mutta selostusten aikana aina vähän kättä. Ai, olen niin lyhyt selostus.
people of the surviving lands, he must focus their efforts. Only then can he master this world. People's protection is our utmost concern. Direct your city towards the creation of training has commenced. Already our people feel more secure. Our empire will not be built overnight. We have accomplished all we can this day. Se on vähän epämukava pelata. Joku pelkällä käällä. Katsotaan, kun pitäis samaan aikaan kuvata. Mulla pitäis olla striimi. Tarkistava joutuu kuvaa vielä. Hyvä video. Näyttää koko ajan mitä tässä tapahtuu. Pakko välillä lepputtu tuota kättäni. Sori, tätä kamera heiluu kun tää on välillä mun heikommassa kädessä ja mun heikon käsi on mun vasen käsi niin. No, tulee vähän oikealle käällekin harjoitusta vähän se, että eikö vasemmalle käälle. Sorry. Joo, tää loppu tähän tää videopätkä. Haluaisin kuvata tuohon taisteluun asti, niin eikä tässä, niin jos pidit videosta, niin palaanpa kanavalla Jaakoma 1 sitten, niin jos haluatte lisää, niin sanokaa ihmeessä mulle. Niin mä yritän kuvata, mutta mä tuon vasemman kään takia nyt lopetan. Ja kun tämä on kännykällä kuvattu, niin senkin takia lopetan, kun tänne ei paljon mahu. Mutta, eikä tässä niin palataan, ja me vielä jääkö mä yksi ja sois, moro!